konehuoneen kaunistelupäivä. Tai ei tosta nättiä saa, mutta laikataan sitä nyt vähän tasaisemmaksi. Kaikki ongelmakohdat ainakin saadaan pois. Siellä on vähän tulipellis ollut lämpösuojalevyä ja kaikkea muuta, niin ne tapit ja hiotaan ne muniasmyöden ja kittiin niskaan ja kaikki tämmösiä tarvitsisi tasoitella, mitä muotoja täällä nyt on. Saataisiin nämä tolpat ihan tasaiseksi ja nähtiinkö tuolla näkyy itse asiassa pientä halkeamankin alkuun näköjään. Siihen täytyy vetää uutta saumaa niskaan, että saadaan nätiksi se. Suojelasit. Pitäisikö tehdä niin kuin ammattilaiset tekee? Vai pitäisikö vaan niin kuin vetää tosta noin ja sitten hioda sitä tasaiseksi, niin kauan, että me lopputuloista tehdään tästä putkirunkonen keulasta, kun mä oon hionut sitä tonne tulipeltiin saakka tasaiseksi sitä suoraan viivaa. Tuli vinhasti lisää tilaa tänne keulaan. Ai niin joo. Nyt ei saa nää konepeltiinkin. Ja tosiaan meiltä puuttuu nyt yksi back-sensori kokonaan. Sitten täytyy vielä levitellä kittiin. Tai itse asiassa aloitetaan siitä, että hitsataan nämä kaikki. Hitsataan kaikki reijät umpeen. Mitä täällä nyt näkyy. Hitsataan ne umpeen, vedetään niihin täpät ja hiotaan tasaiseksi. Sitten vedetään kittiin niskaan ja hiotaan se tasaiseksi. Täällä on erinäköisiä pistehitsipaikkoja sun muita, mitä täytyy vetää samalla tasaiseksi. Samalla tasaiseksi niin saadaan siitä mahdollisimman tasainen noista tolpista niin, että se näyttää yhtenäiseltä edes hiukan. Joitain reikiä jätetään, että saadaan oheislaitteja kiinni tänne. Tai sit voi olla peräti, että ne vedetään kaikki umpeen ja porataan sitten itse mitä tarvii ja lyödään popparimutterit niihin perseeseen. Niin saa kiinni sitten se mitä tarvii, jos sinne nyt, tai bensapaineen säätimet ja noi kaikki tarvii saada kiinni. Niin se voi olla, että ne toteutetaan sitten silmalle. Noi varmaan jätetään tuohon pintaan näkyviin. Joo, mutta elikkä meillä on adapterilevy tehtynä, mikä on varmaan niin kovinkin, että on tiukat ohjaintapit ainakin tehty. Se makas se koko moottorin painota tän varas. Jaa, se voi selittää hiukan. Siellä on tosiaan ohjaintapit tehty. Toiset onkin tän lohkos kiinni suoraan. Sinne on tehty nyt molempien kaavio. Toiseen on tehty upotukset. Ja sit upotuksien lisäksi niin on pitänyt käyttää tämmösiä custom self-made pultteja, eli nämä ainoat, mitkä upotukselta saadaan myöden upota tonne, koska nämä on 19 kannalla, niin nämä ei muuten menisi sinne, niin näistä on sorvattu kanta pois, tehty pyöreä ja tehty talttapää päähän, niin saa kiristetty ne vielä paikalle. Nyt aloitellaan sille, että kasataan tuo kytkinpakka. Sitten sen jälkeen kun se on saatu paikalle, niin sovitetaan toi laippa tonne väliin, kiristetään se paikalle siihen mihin se kuuluukin ja sen jälkeen lyödään laatikko perään ja lyödään motti paikalle ja ruvetaan rakentamaan koneen korviin ja vaihdelaatikkoon uutta kiinnitys. En kyllä todellakaan muista miten nää tulee. Kyllä mun pieni muistikuva on vähän, että miten tää kuuluisi kasata. Katsotaan pitääkö se yhtään paikkaa. Kaikki tehdään budjetilla. Sieltä sitä tulee. Malautaa. Taas säästettiin, kun ei ostettu uutta purkkia. Pitäisikö ne oikein vielä katsoa, että ne on kirjas, kun mä oikein luotan tähän Parksidein 400 nyttöniin, niin se voi olla vähän semmonen, että 400 nyttöniä on lähinnä suuntaan antava. Hei tuottaja, nyt se kamera alas, niin kiristetään nämä pultit nopeasti. Mä en todellakaan muista, miten tää kasattiin. No, nyt ei ainakaan mene kovin vahvasti.
Kato sieltä sitä ruuvilukitettakin näköjään tuli pihaan. Tän koko paka olisi tietenkin voinut kasata valmiiksi tuossa pöydällä ja sitten nostaa koko pakan kerralla tänne, niin olisi välttynyt täältä, että nää heiluu ja hakkaa täällä. Näin. Nyt vedetään ohjaintappi melkein tässä välissä. Tämmöiset muoviset ohjaintapit, nää on kyllä niinku elämäsuola. Kuka laittoi ton viimeisen painelevyn väärään loveen? En mä tiedä. Kuka ei sitä mahtuu kasata? Sä kasasit. Mä näin kun sä kasasit tätä tässä. Se on tosiaan, tässä on semmonen kikka. Tässä on nää saa 2 asentoa, noi painelevyt. Ja niissä on semmonen juttu, että sit kun tän kanssa on annettu paljon kytkinmoukaria, niin nää saattaa kulua väliäksi tänne. Tää on vähän niinku tuttu, tää on vähän samanlainen kuin jonkun moottoripyörän kytkin niinku designiltas. Niin ne saattaa kulua väliäksi, noi raot. Niin sen takia tässä on niinku tuplaraot tavallaan, eli tästä saa vaihdettua kertaalleen niin, että saa tämän saman tavallaan rangan käytetty, niin saa vaihdettua kerralleen toiseen asentoon noin. Niin saa taas uudestaan sen tihdinvälin käyttöön. Eli kun nämä menee tosiaan, tää menee 2 asentoon nämä painilevyt, niin se on semmonen juju. Eli nämä väljästyy tänne ajan myötä. Tää nyt on tihti tänne vielä. Ei oo pyörivää liiket paljon löysää. Voin kuvitella kuinka paljon tää helistää jossain ajoissa, kun tää keskinapa on. Tämmönen niin tuonne koneeseen lyö 7000 kierrosta varviin, niin tässä on varmaan aikamoinen sirinä tuolla hytis sisällä. Moottori yrittää karkuun. Tumma juttu. Ei pysy hetki. Tule nyt tänne. No niin, voi. Se menee alaspäin. Hei! Makee. Mitä täällä nyt tapahtuu? Jaha, laitaanko sit vaihdelaatikko perseeseen ja nostetaan moottori paikalle. Niin. Kai tässä sit paljon muuta kannata enää tehdä. Ei, mutta se kerkeä. Ei. Vielä vihellytyttää. 3 minuutin päästä kun mä tappelen tuossa rihlalla vaihdelaatikkoa, niin on viheltäminen kaukana. Tää tuntuu siltä, että tää on helpompaa autoa alla tää vaihdelaatikon laittaminen kuin... Joo, nyt se on ensimmäistä kertaa niin, että kytkin on kasasia. Me ollaan lyömässä laatikkoa reikääs ja tää ilta lopetellaan siihen, että nostetaan tuo laatikko tonne, tai niinku laatikon kanssa konepaikalliseksi. Siellä on tulipeltiin tehty pientä muutosta. Niin kuin tuottaja sanoi, sitä aika kertaa kun tätä sovitetaan, mutta me ollaan tehty mittatuloksia niin sanotusti hakattu tätä tulipeltiä. Eli nyt se istuu niin, että vaihdelaatikossa on tämmönen kolmio pulttijako. Niin näistä 3 pultista tää tulee niin paljon taaksepäin, että ei osu enää kuin 1 kohdilleen. Eli tästä täytyy tehdä uusi 10-millisestä raudasta. Siirtää tuota pulttijakoa hiukan ja silleen saadaan tuo laatikko kiinni ja sitten koneenkorvat tulee täysin uusiksi ja ne tulee sinne tulee tämmöiset kumityynyt pitämään sitä paikallas ja niin, että se ihan hakkaa ja poplaa. Mistä tulikin mieleen, että meidän täytyy noin tehdä ensin. Vähän tilaa tonne. Ne täytyy nyt laittaa ne kumityynyt mennä kiinni tässä välissä. Mihin sitä ne tekisikö alas vai ylös? Alas. Täytyy tosta ottaa olja. Sitten valmiiksi leikattu baffilevy. Sitten katsotaan, kumpi näistä oli kumman puolen. Tää oli tänne puolelle, joo. Sitten tehdään tämmönen taikatemppu, kun otetaan öljysorme.
Näin. Vedetään näihin kaikkiin reikiin öljyä. Kyllähän tarttis nyt kyllä jäädä jo reikien paikat. Näin. Sitten otetaan tussia ja merkataan ne tähän näin, niin sitten ne pysyy tässä mun ikuisesti, vaikka toi öljy kuivuisikin. Se saattaa kuulostaa siltä, että se menee väärällä jengales, mutta se menee ihan oikealle jengale. Siinä ei vaan ihan ollut niin tarkka sorvaus siinä kohtaa. Noin. Se on nyt niin monella kuin tarvii niin kiinni. Nyt kun tästä helppaa, niin tässä vehkeet pysyy nipussa. Sitten nostetaan sen verran, että laitetaan noin koneen suojakumit tai noin koneen korvan kumit kiinni vielä. Noin. Noin pitkälle se kiristyy ja sit tarvitsisi olla pitkä pidemmän. Mut ne on nyt siellä about oikealla kohdilla. Joo. Nostetaan kone paikalle. Oho. Vähän tulee vinos nyt. Kuulosti siltä, kun olisi ottanut johonkin kiinni. Ari, noin vittu, tässä on rajallinen aika, mutta täytyy päästä juomaan kaljaa. Ai että. Mitä nyt tapahtuu? Pitäisikö toiminta kuulostaa siltä, että hyvältä kuulostaa? Älä. Ja vittu, avaimesta käyntiin ja vetuja. Jännä.